Mutta sitten niin. Mä olin sitä verran ääriksään sitä kotoa, kun suurin piirtein kun sä soitit. Mä olin just silloin lähtenyt. Joo. Mä kävin tuossa noin Kynäksellä. No joo. Kävin hakemassa sulle ton hampaat, niin pääset syömään ruisleipää. Joo, kyllä, se on ihan tosi. Se on ihan tosi. Ja hiukan paremmin. Ne on joka kerta sanonut, että mistä se johtuu. Sellainen sössääminen ja mä sitten kerroin, että kun hän kysyi multa, että mistä johtuu ja mä sanoin, että olen varmaan mennyt turvalleni ja ei mitään varmaa, kun olen mennyt varmasti. Ja se sanoi, että minulla ei se voi olla mahdollisesti että sulla hampaat on sitten kumminkin suussa. Että ne on Espoossa. Mä sanoin, niin kuule, saa monta muutakin ihmeellistä. Sä kerroit silleen, että hampaat on Espoossa. Joo, ja kun mä sanoin, että poika pitäisi tulla tänne tuomaan mulle hampaat ja sitten katsotaan, se on ihmeellinen tarina. Mä sanoin, niin ihmeellinen, en viitti ruveta edes kertomaan. No niin.